tulee Helmi ja mun Get With Me. Joo. Ja Helmi siis tulee tänään meille yöksi. Tossa. Mä annoin Helmille tän, koska mä ostan itselleni uuden. Okei, aloitetaan. Me ei niinku kuvata kaikkia, miten me lennetään, koska tässä ei niin kauan aikaa. Mutta mä pyyhin eka täällä mun kasvot. Okei, Helmillä. Voiko tätä? Joo, mä pyyhin vielä. Mä laitan tätä. Sit mä laitan näitä bronzeristittyjä. Ja tää on tämmöstä voi räiskästä. Tätä ei kannata laittaa paljon. Sä oot. Tätä on tullut liikaa, koska tää on aika tummaa. Tää on niinku itestään tulee kaikki biisit. Sitten mä laitan Mutta tulee ihan radio-biisejä sitten. ja mä laitan nyt Make for it. Koska mä en laita tuota filtteriä. Mä oon laitettu tänne. Sitten mä laitan tän concealerin ihan tipan. Koska oikeesti mä haluan lumena meikkiä, että mulla ei oo. Tuolla on siis lumenen poskipuna tossa, sit on lumenen concealer ja lumenen meikki voi maasella, että Mä vaan tälleen kade oikeesti. oikeesti mäkin asun kyllä Jyväskylässä, mä menen siis mun tekille, niin siellä lumenen meikkejä. Koska No niin kalliit. Euro! Tää on hyvä mun mielestä. Nyt mä laitan Lit Tint. Tämmöstä poskipunaa. Koska tää on poskipuna. No ja sit mä laitan bronzeriin. Sit mä laitan Essensian kumpeliin. Anyway, sit mä laitan ripset ja sit mä laitan Essensian ripseriin. Siis mä laitan nyt tätä, koska en mä jaksa taivuttaa. Okei, mun meikki on valmis. Nyt. Mitä laitan vielä poski? Joo. Mä laitan mun hiukset näistä. Siis mä laitan nyt tätä lumenen poskipunaa. Niin se on nyt vielä lähti johonkin, sit mä käyn sitten laittaa vielä hiukset. Ja mä otan kauhealla kasolla. Siis tää ei kannata nyt kohdasti mitään, koska mä oon Arvina puhelin ja sinä teki tämän YouTube-kanavan. It's you.